Meillä on täällä linjoilla maastohiihdon maailmanmestari ja kaksinkertainen olympiavoittaja Iivo Niskanen. Moi Iivo. Morjesta, morjesta. Missä sä olet tällä hetkellä? On tässä Vuokatissa, ollaan leirillä, että meillä on maajoukkueen leiri käynnissä. Joo. Sulla on käynnissä nyt hyvin intensiivinen harjoittelujakso. Mitä varten harjoittelet juuri tällä hetkellä ja miten treenit on sujuneet? No, treenit on mennyt ihan hyvin ja kyllä tässä niin kuin totta kai talvi lähestyy, niin myös sitten treenien intensiteetti kovenee, että tulee tehtyä kovempia kisanomaisia harjoituksia sitten, kun kilpailukausi on lähellä. Ja toivotaan, että pystyttäisiin maailmankap hiihtämään suhteellisen normaalisti koronasta huolimatta ja myös MM-kisat on sitten tuolla helmi-maaliskuun vaihteessa niin kauden päätavoite. Isoissa kilpailuissa yleisöllä on valtava vaikutus siihen tsemppaamiseen, erityisesti kestävyyslajeissa kuten hiihto. Niin miten arvelet sen vaikuttavan hiihtokilpailuihin, jos se yleisö puuttuu sieltä kannustamasta? Viime vuonna tuolla maaliskuun lopulla, tai maaliskuun alussa oli kisat tuolla Holmenkollenille ja siellä oli kielletty yleisöä tulemasta paikalle sinne. Kyllä ladun varteen jonkun verran silloin yleisöä meni, että täysin niin kuin tyhjillä ei ollut. Et muuten ei ollut ladun varressa sitten kuin meidän omat valmentajat huutamassa väliaikoja. Kyllä se vaikuttaa aika paljonkin ja tietyissä paikoissa, missä on tottunut siihen, että yleisöä on paljon, niin kyllä siinä on iso ero ja ennen kaikkea varmasti siellä kisan loppuosalla, kun ollaan niin väsyneitä, että pitäisi saada siitä vielä kaikki irti, niin silloin siitä yleisöstä on iso apu. No mitäs siellä treenipaikoilla? Näkyykö siellä paljon nuoria hiihtäjiä? Osaisitko sen perusteella arvioida, miltä näyttää Suomen hiihdon tulevaisuus? Kyllä näissä paikoissa, missä itse liikkuu paljon, niin on ilahduttavan paljon, ehkä jopa pikkasen enempi kuin aiemmin niin junioreita. Ja tuntuu, että nykyjuniorit on aika, voisi sanoa, jos vertaa omaa aikaa silloin, kun oli sen ikäinen, niin jopa vähän valmiimpia hiihtämään kovaa kuin itse oli sen ikäisenä. Muistakaa, muutkin käy liikkua suksilla ja liikkua monipuolisesti ja siitä, mistä tykkää. Että ei muuta kuin rohkeasti liikkumaan luontoon ja kaveriporukan kanssa, niin silleen se hiihto on minun mielestä parhaimmillaan. Kiitos näistä sanoista ja tästä haastattelusta, Iivo Niskanen, ja paljon tsemppiä sinne viimeisiin harjoituksiin.